Hypätkää kyytiin. Matka jatkuu. Tämän jakson nimi tässä ohjelmassa voisi olla vaikka, että mitä mikäkin maksaa ja minkä takia. Tässä on litran pullo typpihappoa, jonka lahtelainen kultaseppä osti lahtelaisesta apteekista ja kuitti, joka todistaa, että typpihappo maksoi 83 markkaa 95 penniä. Tämä kultaseppä piti apteekkihintaa vähän rankkana ja tilasi sitten alan liikkeestä, joka myy tämmöistä typpihappoa, ja siellä se maksoi markan ja 90 penniä, samanlainen määrä. Eli apteekkihinta on yli 4000% suurempi. Eli kertokoon tämä kansalaiselle sen, ainakin niille, jotka ovat ihmetelleet apteekkihintojen suuruutta, että miten se hinta muodostuu. Teillä on vähän samanlainen esimerkki toisesta ihmistä lähellä olevasta tarvikkeesta, sen hinnan muodostuksesta. Joo, eräs tarina tuhansien joukossa ammattini puolesta joudun pulaamaan myöskin näiden sammuttimien kanssa ja kaiken näköisen muun palotorjuntaan liittyvän kanssa. Ja ihmetystä on aina herättänyt mielessäni se, että tällaisia sammuttimia kierretään myymässä tuolla taloissa. Yleensä aika hyväkuntoisella autolla kauppiaat liikkuvat ja ottavat niistä jostain suuremmasta sammuttimesta 800 markkaakin. Ja sitä samaa sammutinta sitten saatetaan myydä kauppaliikkeessä puoleen siitä tai jotain sinne päin. Ja toisaalta kun nämä sammuttimet on eräisiin kohteisiin lakisääteisesti ja asetusteitse määrätty pakolliseksi, ihmisten on pakko ostaa niitä. Ja sitten niitä on pakko myöskin huoltaa. Ja tämä huoltotoiminta on luvanvaraista Suomessa, niin siinä esiintyy sellaista kirjavuutta, että minä en ymmärrä, miksi yhteiskunta ei myöskin valvo sitä toimintaa, kun se sen määrää tekemään. Esimerkkinä tämän tapainen sammutin eräällä isännällä oli matkassaan, ja tämä sammutin huoltomies otti sen haltuunsa ja ilmoitti, että sitä korjataan, ja se tulee maksamaan 160 markkaa. Aikanaan, kun se sitten monien mutkien jälkeen isännälle tuli takaisin, niin lasku oli 210 markkaa. Siis se lakisääteinen huolto? Aivan oikein. Millä tämä isäntä, joka maksoi sammuttimien huolosta 210 markkaa, olisi saanut tämmöisen uuden? 192 markkaa 50 penniä. Siitä samalta liikkeeltä, joka teki sen huollon, joka on vähemmän kuin mitä hän otti sitä vanhasta sammuttimen räyskän huollosta. Mikä mieltänne vaivaa? No sellainen asia rakennustyömaiden työsuojelusta, että kun tämä valtakunta on jaettu työsuojelupiireihin ja niissä piireissä on tällainen piiritarkastaja, joka tarkastaa rakennustyömaita, eli onko siellä työsuojeluasiat kunnossa. Ja nyt on ilmennyt semmoista, että he etukäteen saattavat ilmoittaa tänne työmaalle, että milloinka tullaan. Ja sen huomaa siitä rakennustyömiehet, että ruvetaan äkkiä paneen kypärää päähän ja telineitä kuntoon. Ja sitten jonkun ajan päästä tulee tarkastaja, niin jostain on tullut tieto, että tarkastaja on tulossa. Että minkä takia tällainen tarkastaja, jolla on valtu, että sitten jos epäkohtia havaitsee, niin pysäyttää työmaa, jotta rakennusmiehet voi turvallisesti rakentaa. Ja miksi hän ilmoittaa etukäteen? Kun eihän poliisikaan ilmoita ratsianpidosta lehdessä paria päivää aikaisemmin. 20 000 työtapaturmaa yli 3 vuorokautta, mistä tulee sairaslomaa, niin vuosittain tapahtuu. Ja 15-20 kuolemantapausta. Joka viides rakennustyömies joutuu vuodessa kerran sairaslomalle tapaturman uhrina. Usein pelkkä ilmoitus aiheuttaa jo korjaustoimenpiteitä. Mutta me pyrimme siihen, että saataisiin yritykset toimimaan oikealla tavoin. Ja tähän pyrkimykseen päästään vain molemminpuolisella luottamuksella. Yllätystarkastuksia tehdään tarpeen mukaan, mutta ne ovat poikkeuksia. Miksi ne ovat poikkeuksia? Ne eivät sovi meidän toimintatapoihimme. Thank you.
vastusti Kempeleen yrittäjät ja hyvin suuri osa kempeleläisiä ja etenkin Kempeleen vesihuolto. Mutta tästä huolimatta TVL sen tähän lähti vetämään. Ja sanotaan nyt, että jos sinne joku myrkkyrekka humauttaa, se saattaa mennä montakymmentä metriä tuonne pellolle ja kun se kaatuu sinne, niin silloin on Kempeleessä katastrofi tämän ruokaveden suhteen. Että se saattaa hetkessä katketa. Korvaavaa vettä ei ole. Tässä on joku 70 kilometriä on Utajärven suuntaan ja 70 kilometriä Vihannin suuntaan, josta löytyy sitten vastaavia kankaita, mistä nämä hyvää ruokavettä on saatavissa. Saattaa olla nyt niin, että tässä on vastakkain järki ja periaate. Kyllä näin on, joo. Kun TVL ryhtyi suunnittelemaan tätä ohitustietä, luvattiinko teille, että liittymä huoltamoille säilyy? No kyllä, näin luvattiin, että liittymä säilyy, tässä elinkeinoa voi harjoittaa, että ei ole mitään hätää. Niitä on nyt kolme ihan tässä kylkikyljessä. Kyllä, tässä on kolme asemaa aivan. Nyt ohitustietä tehdään, mikä on tänä päivänä totuus? No kun alettiin valmistamaan tietä, niin sanottiin, että nyt poistuu tuo risteys, mikä on tässä meidän vieressä. Ja liikenne kulkee tuosta nelosteita noin ojan takaa ihan ja risteys tulee poistumaan tässä myöhemmässä vaiheessa. Eli kun joku tuosta ojan takaa ohiajava haluaa poiketa sen jälkeen tähän huoltamolle, niin paljonko tulee kierrosta? No noin 3,5 kilometriä. Tuntuuko petokselta? No kyllä, tämä on vähän harmittaa, että tämmöisiä iso investointeja tehdään, niin sitten petetään tällä tavalla. Kaikkia vielä ei ole hävitty. Jos se olisi se oikeuslääkäri antanut semmoisen lausunnon, että ne olisi kuollut yhtä aikaa, niin silloin olisi myö oltu niin kuin perilliset. En ole ennen käsittänyt, että ihmisen kuolemisessa silmänräpäyskin voi olla miljoonien markkojen hintainen. Tämän kolarin seurausten tarkastelu osoittaa, että näin on. Kuorma-auton alle murskautuneen henkilöauton jäännöksestä kaivettiin kolme kuollutta, muun muassa auton omistaja Matti Hyyryläinen ja hänen 11-vuotias poikansa Tomas. Matti Hyyryläisen isä, vanha isäntä Iivari, oli aiemmin luovuttanut järvenrantamaatilansa Matti pojalleen. Jos tämä Matti ja hänen poikansa Tomas olisivat kuolleet yhtä aikaa, tai pikkupoika olisi kuollut aiemmin kuin isänsä, maatila olisi palautunut takaisin sen alkuperäiselle omistajalle Iivari-isännälle. Mutta kun lääkäri on ruumiinavauspöytäkirjassaan kirjoittanut toisaalta, että pikkupoika on elänyt muutamia kymmeniä sekunteja isänsä jälkeen, ja toiseen paperiin, että pikkupojan kuolinkamppailu on saattanut kestää muutamia minuutteja, maatila ja siihen liittyvä omaisuus menikin yhteiskunnan haltuun, koska perijäksi tuli holhouksessa oleva äiti. Mikkelin kaupungin virasto kahmaisi viljelystilalla tehdyn vuosikymmenien työn tulokset. Ennen kuin tarkastelemme Matti Hyyryläiseltä jääneen omaisuuden hävittämistä, eräs yksityiskohta, joka kertoo, miten samasta asiasta on kaksi totuutta. Tässä on kuolemankolarin tutkijalautakunnan tekemä piirros. Siihen on merkitty kestopäällysteessä olevat syöpymät, jotka aiheuttivat henkilöauton ajautumisen vastaan tulleen kuorma-auton eteen. Tässä on valokuvat samoista kuopista. TVL tutki asian ja antoi itselleen synninpäästön. Ajoradasta ei löytynyt epätasaisuuksia, vaikka kuvat selvästi niin osoittavat. Miten tämä on mahdollista? Eihän TVL valehtele. Se on tutkinut ajoradan. Kuopat ovat olleet valkoisen reunaviivan toisella puolella, eli Pienar-alueella. Se, että henkilöauto kaarteen vuoksi ajoi osittain Pientareella, ei siis ole TVL:n päänsärky. Tiessä oli kuoppia, mutta ajorata oli ehjä. Puheenvuoro on kotitilansa menettäneellä Iivari Hyyryläisellä.
Se on lahtelainen ylilääkäri, miltä saatiin lausunto, että varmasti on kuolleet yhtä aikaa, että aivot on murskaantunut ihan kokonaan ja rintakehät sisään, että kyllä ne on ihan kuollut silloin. Sitten se on tuo yhteiskunta minusta, että ne kun pääsee niin kuin niskan päälle, niin siinä onkin koko temppu. On sanna kaikilleen toisillekin isännille, jotka on nyt tehneet ja sanovat, uhanneet tehdä, niin on sanna, että jos olisin tiennyt silloin, niin en varmasti olisi tehnyt, enkä tekisi tästä eteenpäin. Ajateltiin, että talo pystyy suvulla, mutta ei se käynyt. Me arvioimme, että talon arvo olisi ollut maineen semmoinen 1,5 miljoonaa ja se 1,5 miljoonalla myytiin. No 1,5 miljoonalla se meni kyllä. Ilmoittivat, että tavarat myyvään, että niitä ei vaan tarjota, että se oli ihan varmaa, että ne menee hinta kuin hinta. Jeppi noita 2700 ja hyvässä kunnossa oleva auto, se pantiin ihan nyt ilman muuta matalaksi kaikki. Ostin 75 vuoden mallin pikkubussin vuonna 1981 ja se oli aiemmin ollut Ranualla koulutaksina. Sen jälkeen ajelin sillä yksityiskäyttöä. Auto katsastettiin säännöllisesti, kunnes 1987 myyntiä varten katsastajassani autosta löydettiin uusi vika, eli siinä olevat penkit olivat liian leveät. Ihmettelin tätä katsastusmiehelle, että onko tämä liikenneturvallisuuteen vaikuttava seikka? Hän sanoi, että sääntö on tämä. Hän tietenkin toimii näiden asioiden ja sääntöjen puitteissa. Kävin koritehtaalla ja kysyin, mitä maksaa penkkien kaventaminen. He ilmoittivat noin 3000 kustannuksen siitä aiheutuvan minulla. Joten tulin kotiin ja otin kuviosahan ja ajoin penkeistä hieman pois seinän puolelta pelkästään istuinosasta, koska tämän selkänojan kavennusta määräykset eivät edellyttäneet. Siis koulutaksissa saa olla leveämmät penkit kuin sellaisessa autossa, joka on yksityiskäytössä? No tähän käsitykseen tulin. Ja en ymmärrä, mitä se vaikuttaa liikenneturvallisuuteen, koska siihen mahtuu edelleen istumaan yhtä monta henkeä, niin kuin rekisteriotteessa annetaan mainita. Ja poliisihan on sitä varten, että he valvovat sitä, ettei auto mene enempää ihmisiä kuin laki antaa myöten. Tämä on niitä juttuja, joista voi sanoa, että olisi kirveellä töitä. No, ainakin paperikorilla, jos niin tämmöisiä lakeja pyöritellään tuolla. Ja nyt tarkkana. Minulla on tässä postikortti ja kortin kirjoittaja kertoo seuraavasti. Jouduin pulaan auton mentyä rikki lähellä Padasjokea. Paikalle osui nuori mies. Hän auttoi suuremmoisesti hankkimalla varaosan ja laittamalla sen paikoilleen tosi hankalaan paikkaan. Tuntuuko tutulta? Kyllä tuntuu. Kirjoittaja, joka on Sinikka Vanhanen ja sanoo, että hän on jo isoäiti iässä, jatkaa, että kaiken tämän tämä Esa Tanskanen teki vain auttamisen ilosta. Meillä on ollut tapana tässä ohjelmassa toisinaan antaa tämän Karpolla on asiaa -ohjelman kunniakirja hyvästä teosta. Se on tänään tämän muotoinen ja värin. Ole hyvä. Kiitos. Olkoon. Kiitos.